1. Kolmas paikka mustakseni. Niin. Ihan riittävä lämpö. On totta, kolmas paikka. Joo. Viimeinen lappu. No. No nythän tietenkin tuuli on vähän noin, että se saattaisi mennä tuosta sivusta. Okei, okay, anybody who's not ready. 30 seconds to the start of 10 minutes working time will start. In 5, 4, 3, 2, 1. Niin jo, se kääntyy. Mennään 10 seconds to start of the working time. 5, 4, 3, 2, 1. Ja sitten vähän tonne vasemmalle. Joo, se on. Vasemmalle. Se on yritys. Vetään tuosta vaan teille kauhean. Tuolla kaukana. Joo. Katsotaan kohdalla. Nää on nyt atulla. 25, 24, 23, 22. 20 seconds. Pidä vauhtia. 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8. Hyvä! Yeah.